Volkkarin uutuus Golfi on erityisesti ulkoa kohtuullisen mieto facelifti. Ja jos ei kovin tarkalla silmällä katso, niin ei oikeastaan voi tietää, että onko kyseessä pari vuotta sitten uudistunut Volkkari vai sitten ihan tämä viimeisin kehitysversio. Golfi on, totta kai, se on kansanauto. Se on perusmallien perusmalli. Automaailman makaronilaatikko. Golf ei tietenkään herätä minkään sorttisia intohimoja näin perusmallina, mutta tää on siis tämmönen kuljete, jolla liikutaan paikasta A paikkaan B ja kohtuullisen mukavasti. Alusta on aika lailla kompromissi. Tää ei ole millään tavalla mukavuuspainotteinen, mutta tää ei myöskään semmonen kovan koliseva, mikä nykypäivänä aika monessa crossover-mallissa esimerkiksi on. Kokonaisuutenahan tää Golf on semmonen, että tässä ei ole mitään kauhean kummallista, mutta tää silti ajaa asiansa niin kuin monessa suhteessa. Tämmöisessä autossa on tosi tärkeää se, että kuinka paljon täällä käytännössä on tätä arkitilaa. Ja jos nyt ajatellaan, että toi etujakkara on aika lailla normaalissa asennossa, niin ainakin tämmönen lyhytjalkainen ja vähän leveämpi kaveri niin mahtuu istumaan itse asiassa ihan mukavasti. Tää tilanne on se, että tosta voisi etupenkkiä ottaa vielä jonkun verran taaksekin päin. Ja nämä on niitä pieniä asioita, mitkä ratkaisee tässä luokassa tosi monta juttua. Tämä koeajoversio on varustettu litrasella ja 110 hevosvoimaisella bensaturbolla ja paritettu yhteen 7-pykäläisellä DSG-vaihteistolla. Ja täytyy sanoa, että yllättävän ponnekas moottori on 110 hevosvoimainen, kun se viritetään hienosti toimivan kaksoiskytkimellisen DSG kanssa yhteen. Tällaisessa perusajossa tää tuntuu itse asiassa kohtuullisen pirteeltä. Jos 0–100 lukemaa heitetään, niin se on 9,9 sekuntia. Moottori on optimoitu turbon kanssa toimimaan aika hienosti alakierroksilta. Ja vaikka tässä on vaan 200 Newtonia vääntöä ja 110 heppaa tehoa, niin tää tosiaan tuntuu paljon puhdikkaammalta. Yksi kehityksen paikka voimalinjassa on tietenkin se, että tää pitää kyllä kierrokset todella matalina. Jos ajaa tämmöstä normaalia ajoa, niin se vaihtaa käytännössä isommalle jossain 1250 kierroksen kohdalla. No tietenkin siinä on myöskin se, että huippuvääntöhän alkaa siitä, mutta välillä se tuntuu siltä, että tää mylly niinku tukehtuisi vähän tähän paikalle. Volkkaria ilmoittaa tän litrasen DSG-version kulutuslukemaksi pikkusen alta 5 litraa satasella, siis EU-kulutusta eli yhdistettyä. Mutta jos tämmöisiä lukemia haluaa päästä, niin kyllä täytyy olla todellinen taloudellisuusajo velho, koska alle 6 litran lukeman saaminen tuohon mittariin tämmöisessä normaalissa kaupunkipyörityksessä, missä on yhdistettyä ajoa, niin kyllä se aika työ ja tuskan takana on. Eli todennäköisesti, jos haluaa tämmöisellä normaaliajolla saada kulutusta alaspäin, niin tää litrainen versio tuskin on se kaikista paras siihen. Mutta sitten taas toisaalta, kun tää mylly toimii niin älyttömän hyvin, että periaatteessa ihan hirveän monta syytä ei Golfin kaltaista autoa ole ostaa niillä tehokkaammilla bensakoneilla. Kun Golfin uusi sukupolvi julkaistiin tuossa muutama vuosi sitten, niin ajettavuudessahan tapahtui totta kai ihan älytön harppaus. Ja se on tietenkin asia, mikä tässä nykyisessä Golf-versiossa on ihan yhtä hyvin hoidossa. Tää on mukava ajaa, tää on kohtuullisen hiljainen. Tietysti kun tää kotimaan asfaltti on varsinkin talven jäljiltä
melkoisen röpöilöpintasta, niin kyllähän täällä sitä meteliä tulee renkaista, mutta ei mitenkään häiritsevästi. Kaikki on niin kuin mukavasti tässä. Ohjauspyörä on hyvä, vaihteisto on hyvä, hallintalaitteet on kaikki tässä niin kuin mukavasti käsillä. Ja totta kai tätä kokonaisuutta pystyy ohjailemaan monitoimiratista, mikä on erittäin hyvä asia. Mutta makea yksityiskohta, minkä tähän Golfiin nykyään saa, niin on toi digitaalinen mittaristo, joka on siis tuttu muun muassa Passatista. Ja oikeastaan kaikki mikä auton toimintaan liittyy, niin pystyy heijastamaan tuohon keskinäytölle. Muutenkin tuo mittaristohan on erittäin hyvän näköinen, aika iso paneeli. Tää on kyllä semmonen lisävaruste, mikä ehdottomasti kannattaa Golfiin ottaa, koska pienet asiat nostaa sitä laatuvaikutelmaa täällä ohjaamossa ja toi näyttävä uusi mittaristo on yksi niistä. Tämmöisenä perusversiona Golf maksaa sen parisenkymppiä. Ja 20 näin laadukkaasti tehdystä autosta, tai vähän reilu 20, niin ei tosiaankaan ole kovin paha raha kyllä.